Yleltä kävi huippuporukka kuvaamassa heidän dokumenttiin yhtä osaa. Pikku Söpö on nyt kyllä oikea maan vaiva tässä meidän kuvauksessa, koska se yrittää tulla vähän liian lähelle. Me yritetään kuvata, että lehmä kakkaa, mutta kukaan lehmä ei nyt aio kakata täällä. Ja siis ainahan ne kakkaa, kun ne nousee ylös. Mä oon nyt ajanut varmaan 5 lehmää ylös ja tyyliin kukaan ei kakannut. Meillä on uutisohjelmista tuttu Niina Rahkola käymässä täällä. Moi! Ja aika juhlallisen hetken mä pääsin kylään. Täällä on uusia kavereita, vasikoita. Joo. Moikka! Ja me ajateltiin, että Niina saa keksiä tälle nyt sitten nimen. Ootsä miettinyt? Oon. Mä oon miettinyt. Mä ajattelin tollasesta niinku hevosmaailmasta ammentaa, että se olisi Uljas Rusmia. Wow! Se on hyvä nimi! Sika hyvä, Uljas Rusmia. Joo. Wow. Onko ötököitä? Viimeisiä päiviä viedään. On kyllä ollut kiva, kun nämä hiehot on ollut mun takapihalla, mutta nyt niitten on aika palata omiensa joukkoon. Sipi-supi pääsee sorkkahoitoon ja sen jälkeen se pääseekin ummessa olevien lehmien kanssa vielä kesäksi laitumelle. Tää on kyllä niin siistiä, kun nämä näyttelyssä olevat eläimet, niin nämä oppii kulkemaan niin kiltisti narussa. Tuon hienot sorkat. Kato kavereita. Oh yeah. Ja sinne se sipi-supi solahti uuteen laumaan. Typykkää vähän reippaampi tapaus, mutta nätisti sekin tulee. Tiia, Mari ja Daniela, mä talutin äsken kahdestaan. Nekin meni ihan hyvin. Kyllä lehmä on vaan lauma-eläin. Sieltä jo vastattiin. Tässä kohtaa nää hiehot tajuu, että what, kotona? Ne ei tiennytkään, että ne oli näin lähellä koko ajan kotia. Lähdettiin Emmi ja Jasmiinan kanssa uittamaan. Otettiin kaikki mukaan. Ei haittaa auto. Hienosti. Hienosti. Sitten piti vähän säätää GoProta ja Maxi huomasi, että nyt tuli tilaisuus. Hei, Maxi! Maxi! No niin, Fiona, sit mennään! No niin, Maxin kanssa tullaan. Kuvaakohan tän Maxi? Hyvä! Tuu tänne! Kylmä! Ui! Hyvä, Fiona, ui! Yes! Hyvä! Noin! Maksikin. Maksin mäkin kävi uimassa. Maksi saa porkkanaa siellä. Kiitti kun saatiin taas käydä. Ja just ennen kotipihaa pystyi Fionan päästään vapaaksi. Ja eiköhän se kesän viimeinen uittoreissu ollut sit siinä. Ollaan just tässä pakkaamassa ja Sirelan karhusuussa, että minä pakkaan tämän. Muuta en tarvii kuin tämän. Ja sit me lähettiinkin taas koko perheen voimin asuntoautoilemaan Lappiin. Jihaa! Hyvää yötä! Jukkumaan! Me ollaan pyöräilemässä täällä Ylläksellä ja vitsi me keksittiin laittaa Benjaminin lasten istuin tähän. Vuokrattuun maastopyörään, niin kulkee kyllä aika hyvin. Eiks vaan, Benjamin? Porot yllättivät meidät, mutta ketään ei satutettu tässä kuvauksissa, eli kukaan ei jahdannut ketään. Kaikki hyvin. Levillä taas ja oikeastaan samalla sillalla, missä on ollut hiihtäessä viimeksi raskaana. Moi. Oli niin hieno aurinkolasku, että käytiin vaeltamassa ja haluttiin samalla ikuistaa Benjaminista pari kuvaa.
Mä halusin myös ottaa muistoksi imetyskuvia, koska se on ollut niin ihanaa aikaa ja mä oon kyllä kehdannut imettää ihan missä vain. Kohtaan imetystä jo vuosi takana. Someday you'll come running somehow. River's calling, you'll see. I'll be longing, I'm free. Come hell or high water, I'm gonna make you love me. Come hell or high water, I'll bring your blue skies down. Meillä aloitti tänään Tero töissä ja Tero saa hoitaa lehmien sorkkia ja Rakka heti ontui täällä, niin Tero pääsi heti hommiin. Just kun mulla on kiire, niin lehmät on sitten riisunut puuhiksi. Ja puuhissa ei tietenkään toimi. No täältähän se löytyy. No onneksi tää oli aika helppo korjata. Benjamin ekaa kertaa ajamassa. Ihan vaan rauhassa mennään. Maksi oli täällä vähän maiskuttelemassa ja maha pystyssä, koska me oltiin Janella ajamassa ja meillä on sit jäänyt ovi auki, niin tänne ruuille. Maksi on nyt mahan täyteen sitten. Ja sitten Maksilla taisi olla itellä niin täynnä maha, että se ei tarvii heiniä, niin se sitten pissas niille. Mä syö näitä puita ja pensaita ja oksia täällä. Vielä elokuussa umpilehmillä ja tiineillä hiehoilla oli ruokaa pihalla, mutta nyt syyskuussa jo lisäruokitaan niitä pihalle. Jupi, mitä sä siellä teet? Kunhan se ei yritä tästä tulla alas. Sipisupi, mitä sä teet siellä? Taitaa nää horsmat olla sipisupiherkkua. Smile day! Tää lehmien laitumella on tämmönen outo mökki, missä ei oo edes ovea. Kukahan täällä asuu oikein? Täällä ne lehmät on myllännyt, kaikki ojat käynyt ja mennyt tostakin läpi ja niillä on ollut hauskaa täällä uudella laitumella. Ja hiehot ja vasikat asuvat täällä vanhassa navetassa ja Tero on työntouhussa. Tyytyväisinä. Vähän lisää turvetta saatte vielä. Ja tältä erää kaikki kesätyöntekijät ja harjoittelijat ovat lopettaneet. Jee, kaikki syömään! Viedään! Ja muutkin tulee! Moi, täällä se! Se meni sinne. Santerilla on tässä. Ja Haralla on tuolla. Hara näyttää ihan ufolta tossa. Hienosti! Kaikki menitte. Noin. Ja ne sai jo ruoan ekana. Ja Maksi syö siellä. Ahara sai uuden kauniin kärpäshupun. Eiks oo hieno? Siira! Uusi känni ei ehkä tarvitse vieruskaveria. No niin, tuu pois. Siira, pois. Ja ohuimmasta rasta, pienimmästä. Porkkana varpaissa. Porkkana varkaissa. Viimeksi tämä sama kärry oli navetan toisella puolella ja nyt toisella puolella. Ja Peetu aina istuu tässä ja taitaa etsiä rottia tai jotain.
maatilalla on hieman remontoitu paikkoja tänä kesänä. Mitä luulette, että kuinka ihmeissään hiehot on, että mitähän tossa niitten seinän takana tapahtuu? Vau, wow, tällainen tuli. Hieno. Suora. Joku on jo liannut tätä ennen mun kuvauksia. Ai ai. Aleksi tässä rakentaa juuri viljasiilolle pohjaa, jonka jälkeen viljasiilo sitten pystytettiin. Vähän kivaa, tää on niinku vanhaa aikaa, että voi autolla ajaa lehmälaitumeen ohi. Eeva Regina tulee sieltä. Moi! Ei oo yhtään uteliaita nää lehmät, kun heti tuli kaikki katsomaan, että mitäs täällä. Mä yritin ratsastaa, että Benjamin olisi rattaassa sen aikaa, niin ei onnistunut. Lassi on myöhässä. Kohta se tulee. Sitten pääsen Santerin selkään ja täällä muut ratsastaa jo. Noniin, päästiin Santerin kanssa ratsastaa, kun Ossi tuli. Mehän alussa tehtiin niin, että me Benjaminin kanssa maasta käsin talutettiin Santerin alkulämmitykset. Ja sitten kyllä hetken Benjamin jaksoi olla vaunuissa, kun mä ratsastin. Mutta tää on kyllä parasta näissä lehmistä. Kaiken välissä voi aina välillä jäädä teitä pusuttelemaan ja te vaan tykkäätte. Mä oikeastaan just kysyin Ossilta, että muistaaks se tän vasikkana, kun tää syntyi. Mähän muistan kaikki syntymät ja vasikat. Mutta meillä oli semmonen alamäkipyöräilijä käymässä kuin Salli. Niin sitten Ossi olisi halunnut antaa tän nimeksi Salli. Mutta koska tän emän nimi on Ollie, niin tästä tuli Sallie. Ja yleensähän sitä tulee käytettyä hanskoja. Joku kysyi, että miksi multa ei tule niin usein videoita, niin tää editointi ei ole Benjaminin kanssa niin helppoa. No se osaa ainakin laittaa aina läpän kiinni, niin materiaali on kyllä kuvattu, mutta editoinnit vähän laahaa, mutta pikkuhiljaa. Mut jos tykkäsit taas tästä videosta, niin laita kommenttia alle, että oot kattonut videon, niin mä yritän täällä nopeasti tehdä taas lisää videoita, mihin se yksi mönkii nyt. Moikka!